mutta minun mies saa puhua niin, että Minna, me voidaan tulkita, että me ohjeistan Minnaa nimosiksi Ilja. Se me voin hylätä sen. Ei kuulekaan. Katoppa miten rauhallisesti Minna liikkuu, vaikka koira on aivan saatanan kuuma. Aivan helvetin hienoa. Hyvä supe. Aivan viivasuora, ei niinku mitään. Ai vitsi, toi hieno. Superhyvä tekniikka. Seuraa taakse. Seuraa. Hyvä. Seuraa. Hieno. Seuraa. Kääntyy. Kääntyy. Aivan hyvä. Hyvä poika. Seuraa. Hieno. Seuraa. Näin on hyvä. Seuraa. Seuraa. Seiso. Seuraa. Ihan helvetin täsmällistä työtä. Nyt jos se pysyy kasassa loppuun asti, niin meinaa pikkusen keulia, mutta hyvin se Minna piettää sen. Super. Tältä se rallin pitää näyttää. Tää on ihan saatu.